Eli seisten syvän nuffityksen harjoittaminen kuminahan vastuksella kierron avulla. Asettaudu haara-asentoon, pidä selkä hyvässä keskiasennossa, taivuta lonkista eteenpäin. Lähde tekemään pientä, lyhyttä kiertoliikettä ilman, että lantio lähtee kiertymään mukaan. Ja nopeuta liikettä niin paljon kuin mahdollista ilman, että lantio lähtee kiertymään. Pyri tekemään liikettä minuutin ajan. Ensin, että paino on molemmilla jaloilla ja sitten niin, että paino tulee toiselle jalalle. Nosta toista jalkaa ylöspäin ja jatka kiertoliikettä myöskin minuutin ajan.